Kaikkia tervetuloa tähän lehdistötilaisuuteen, joka järjestämme pääministeri Sipilän ja Itävallan liittokansleri Kurzin tapaamisen jälkeen. Ja aloitetaan lyhyillä lausunnoilla. Pääministeri, olkaa hyvä. Kiitoksia ja let's wait a moment. Take your time. Kiitoksia kollegalle keskusteluista ja onnittelut hyvin sujuneista puheenjohtajakaudesta. Me keskustelimme kahdenvälisistä suhteista ja totesimme niiden olevan ongelmattomia. Meillä on hyvin samanlainen ajattelutapa keskeisissä EU-kysymyksissä, esimerkiksi emun kehittämisessä, ihmisoikeuksissa ja ennen kaikkea niin kuin sääntöjen yhteisesti sovittujen sääntöjen noudattamisessa. Keskusteltiin myöskin Suomen puheenjohtajakaudesta ja on tärkeää olla tämä jatkumo puheenjohtajakausien välillä, koska aina asioita siirtyy puheenjohtajakaudelta seuraavalle. Esimerkiksi nyt keskustelussa oleva MFF, eli 7 vuoden budjettikausi, se todennäköisesti tulee olemaan myöskin Suomen kauden ohjelmassa, samoin Brexit, ainakin uudesta suhteesta päättäminen, niin on myöskin Suomen kaudella sitten ensi vuoden toisella puoliskolla. Suomen kaudella tärkeimmäksi tavoitteeksi on nimetty turvallisuus ja kasvu ja turvallisuuden alueella EU-puolustusyhteistyö, josta keskustelimme tänäänkin. Ilmastonmuutoskysymyksistä keskusteltiin myöskin ja siitä, mitä EU-puolella pitää tehdä enemmän. Se on selvä asia, että meidän pitää tehdä enemmän kuin Pariisin sopimuksessa on sovittu. Muuttoliikkeestä, ihmisoikeuskysymyksistä keskusteltiin myöskin. Sitten tämä kasvun alue, siinä innovaatiotoiminta, tutkimus, kehitys, sisämarkkinoiden kehittäminen, erityisesti sisämarkkinakysymyksistä ja kauppapolitiikasta olemme erityisen yksimielisiä. Globaali ympäristö tulee muuttumaan ja EU:n yhtenäisyys on tärkeämpää kuin koskaan. Ja sen takia myöskin kiinni pitäminen monenkeskisestä järjestelmästä ja vapaasta sääntömääräistä kaupasta tulee olemaan keskiössä myöskin meidän kaudella. Mutta tässä lyhyt statementteni Sebastianille. Hyvät naiset ja herrat, arvoisa pääministeri, sitten minäkin pyrin tällaiseen lyhyeseen statementtiin. Haluaisin kiittää sinua, Juha, tästä kutsusta. Tällainen kutsu ei ole itsestäänselvyys tänään, jolloin on aika moni vierailija täällä Helsingissä ja Suomessa. Sen takia olin iloinen, että teillä on ollut aikaa tähän keskusteluun. Kiitos myös lämpimistä sanoista meidän puheenjohtajuuskaudestamme. Tämä on ollut tosi aikaa vaativa tehtävä, mutta pyrimme ylittämään EU:n sisäisiä jakolinjoja ja löytämään ratkaisuja ja kompromisseja siellä, missä se on mahdollista. Olemme eri puolueiden jäseniä, mutta meillä on ollut aika hyvä yhteistyö, josta olen kiitollinen. Aika monissa eurooppalaisissa aiheissa teemme sellaista tiivistä yhteistyötä, ja sinähän olet puhunut näistä aiheista, joista olemme samaa mieltä, mutta haluan tähän vielä lisätä 2 aihetta. Puhuimme Brexitistä, myös olemme molemmat sitä mieltä, että kova Brexit täytyy välttää. Meillä molemmilla on ollut yhteyttä Michel Barnierin ja Theresa Mayn viime aikoina, ja olemme sitä mieltä, että nyt täytyy hyödyntää sitä aikaa, mikä meillä on, jotta saisimme diilin ja jotta voisimme varmistaa, että Britannian lähtö olisi toimiva ja myös tulevat suhteet olisivat toimivia. Toinen asia, noudatamme niitä sääntöjä. Ja kannatamme niitä sääntöjä, jotka meillä on. Tämä on meille erittäin keskeistä. Euroopan unioni on talous- ja arvoyhteisö, joka toimii ainoastaan silloin, kun niitä sääntöjä, jotka olemme itsellemme asentaneet, noudatamme myös.
Dublin- ja maahanmuuttosopimuksista ihan euroalueen ja sisämarkkinoiden sääntöihin. Sen takia on ihan keskeistä, että budjettikuria noudataan jäsenvaltioissa, koska kaikki muu voi aiheuttaa pahoja ja vaarallisia seurauksia. Italian tilanne huolestuttaa meitä. Minun mielestäni on tärkeää, että huomioidaan myös EU-komission kommentteja. Tässä haluan nyt kiittää Suomen hallitusta ja pääministeriä siitä, että silloin kun Suomella oli aika hankala tilanne talous- ja finanssikriisin aikana, täällä tehtiin päätöksiä, toimenpiteitä, säästöpäätöksiä, uudistuksia, jotka ovat johtaneet siihen, että talous kasvaa, että budjetti on kurissa nykyään. Ja tämä on sellainen tie, joka muidenkin olisi pitänyt valita vastaavanlaisissa tilanteissa. Kiitos tästä. Kiitoksia paljon. Ja sitten annetaan ensimmäinen kysymys vieraille, eli Itävallan puolelle. Olkaa hyvä. Tim Kupal, Itävallan yleisradio. Kysymys molemmille. Nyt US-vaalien jälkeen olette puhuneet sääntöpohjaisesta järjestelmästä ja odotatteko painetta Washingtonista, niin mikä on teidän reaktio tähän? Näiden vaalien tulos oli aika odotettu, mutta kyllä tästä se jakaantuminen, polarisaatio tietenkin näkyy. En odota mitään suurta muutosta suhteessa USA:n ja Euroopan unionin välisiin suhteisiin. Meillä on äärettömän tärkeää se, että sääntömääräinen kauppa, vapaakauppa EU:n ja USA:n välillä tulee jatkumaan, mutta en näe mitään suurta muutosta näistä välivaaleista johtuen. Haluan alleviivata sen, että minusta on tosi positiivinen se, että aika moni ihmistä meni äänestämään ja varsinkin naiset ja nuoret äänestivät tosi vilkkaasti. Se, että meillä on enemmän monimuotoisuutta nyt USA:ssa, esimerkiksi ensimmäinen edustaja, joka on alle 30-vuotias nainen. Minulle nuorena ihmisenä tämä on tosi hyvä asia, tämä monimuotoisuus. Luulen, että tulos, kuten pääministeri on jo sanonut, oli odotettavissa. Mitä se tarkoittaa nyt USA:n ulkopoliittiselle tilanteelle, niin se on odotettavissa. Täytyy odottaa, mitä sieltä tulee ja sitten arvioida sitä. Ja meidän toiveemme Euroopan unionin puolelta on se, että hyvä yhteistyö voisi jatkua ja että vapaakauppa ja reilu vapaakauppa voisi kansainvälisesti olla mahdollista, että se on mahdollista, koska tämä on perusta vakaudelle ja varallisuudelle ja myös sosiaalijärjestelmälle Euroopassa. Suomalaisten toimittajien ensimmäinen kysymys, Yle. Terhi Toivoinen Yleltä. Kysyisin tämän itävaltalaislehti Falterin tiedoista, että Suomen suojelupoliisi tai EU-maiden tiedustelupalvelut eivät luota enää Itävallan tiedustelupalveluun. Kysymys on tällaisesta tilanteesta, että vakoojaksi epäillyn venäläisdiplomaatista pyydettiin tietoja muilta EU-mailta heinäkuussa, mutta erityisesti Itävalta suljettiin tämän kyselyn tai tietopyynnön ulkopuolelle. Eli onko tässä jonkinlaista epäluottamusta ilmassa? Keskustelimme lyhyesti tuosta uutisesta kokouksemme lopuksi ja me toteamme, että meidän välillä ei ole mitään epäluottamusta tai maiden välillä ei ole mitään epäluottamusta. Et sitten mitä tulee suojelupoliisiin, niin he tietenkin kommentoivat sitten osaltaan näitä tapahtumia, mutta maiden välillä tai hallitusten välillä ei ole minkäänlaista epäluottamusta. Olen samaa mieltä. Sitten me otamme vielä toisen kysymyksen Itävallan puolelta. Olkaa hyvä. Minulla
todellakin olisi molemmille kysymys. On olemassa yksi iso aihe. Kansari on puhunut tästä Brexit. Irlantilainen pääministeri on jo tänään todennut teidän tapaamisenne jälkeen, että hän puhui joulukuusta, jolloin voisi olla sopimus. Ja mikä on teidän mielestä se viimeinen deadline Brexit-neuvotteluista? Eli milloin täytyy saada sopimus, jota ei olisi kovaa Brexitia? Das ist, wenn ich vielleicht gleich starten darf, das ist, tämä on hyvä ja aika hankala kysymys, johon täytyy vastata vähän monimuotoisella tavalla. Meidän täytyy tietää, minkälaisia päiviä on, jolloin täytyy tehdä päätöksiä, jotta pysymme aikatauluissa, ja me itse teimme tämän aikataulun, mutta samalla täytyy sanoa, että meidän täytyy tehdä kaikki sen eteen, että vältämme kovan Brexitin. Tämä ei tarkoita sitä, älkää ymmärtäkö minua väärin, tämä ei tarkoita sitä, että me muutamme aikataulua, että me ei noudateta sitä, vaan se tarkoittaa vain sitä, että jos meillä ei ole päätöstä, niin sitten täytyy taas keskustella tästä aiheesta, jos se ei onnistu, mutta sen suurin päämäärän täytyy olla se, että me saadaan sopimus ja että me saadaan sopimuksen sitten ajoissa. Neuvostossa päätettiin silloin joulukuusta deadlineina. Se on mahdollista vielä, on optimisteja, on pessimistejä, mutta totuus on keskellä. Me emme tiedä, milloin me saamme sen sopimuksen, mutta voitte luottaa meihin, että teemme ihan kaiken sen eteen, että saamme sopimuksen, ja tämän teemme niin nopeasti kuin vain mahdollista, koska se ei ole vain Ison-Britannian intresseissä, vaan meidän kaikkien intresseissä on se, että ei tule kovaa Brexitia, ja että tämä lähtö olisi järjestelmällinen, ja että tulevat suhteet olisivat ok. Juuri näin, ei juuri lisättävää tuohon. Brexit-päivästä on sovittu, eli se on maaliskuun lopulla, ja sekä brittiparlamentti että EU-parlamentti tarvitsevat tietyn ajan, mielellään 3 kuukautta sitten tämän erosopimuksen käsittelyyn, ja siitä tulee tuo vuodenvaihteen takaraja. Sopimusneuvottelut ovat edenneet. Barnier oli tässä hetki sitten kertomassa ja näyttämässä omaa sopimuskappalettaan, jossa melkein kaikki oli jo vihreällä, että tämä Irlannin kysymys on tässä vielä käytännössä auki. Mutta mä uskon, että tulee olemaan erosopimus ja jonkunlainen poliittinen linjaus sitten siitä tulevasta suhteesta. Ja kyllä minä uskon vielä, että tämän vuoden puolella me näistä kahdesta asiasta päästään sopimukseen. Ehdimme ottaa sitten vielä yhden kysymyksen, eli Helsingin Sanomat. Anteeksi, HBL, oliko sovittu näin? Joo, Sylvi Bjun Hufvudstadsbladet-lehdestä. Kysymys molemmille Unkarista, Orbanista ja EPP:stä. Ensin liittokansleri Kurz. Onko se parempaa pitää Orbania ja Fideszia EPP:n sisällä? Miksi ja onko siinä jokin kipukynnys, kun puhutaan sääntöpohjaisesta maailmasta, että milloin se ei enää sopii? Ja pääministeri Sipilä, te keskustelitte Orbanin kanssa. Mitä siitä voi sanoa? Minkälaisen viestin toitte Orbanille oikeusvaltioista ja maahanmuuttoasioista? Puhuimme melkein kaikista eurooppalaisista aiheista, mutta emme puhuneet Viktor Orbanista, emmekä EPP:stä. Ehkä se johtuu siitä, että olemme eri puolueiden jäseniä, eli me puhuimme tässä nyt hallituksen päämiesten välillä kahdenvälisistä aiheista, eurooppalaisista aiheista, eikä varsinkaan puoluepoliittisista asioista, mutta tähän on vielä mahdollisuuksia seuraavan 2 päivän aikana, mutta on ihan selvä, ja tässä meillä on selvä yhteisymmärrys, että meillä on perusarvot,
Euroopassa, ja niiden täytyy olla meillä pyhiä, ja niitä täytyy suojella kaikissa jäsenmaissa, ihan sama mistä puolueesta on kyse, ihan sama onko se Unkari, Romania, Puola, Malta, Kreikka, Italia vai muita maita. Täytyy noudattaa niitä perusarvoja. Se on varsinkin tämä oikeusvaltioperiaate ja demokratia, ja sitten vielä, kuten aiemmin sanottiin jo, Dublin-sopimus, Maastrichtin kriteerit ja moni muu asia. Niitä täytyy noudattaa kaikkialla niin tarkasti kuin on mahdollista, ja nyt on tämä artikla 7 menettely, joka on aloitettu, ja Itävallan edustajat Euroopan parlamentissa ovat kannattaneet sitä, ainakin minun puolueestani. Tämä ei ole tuomio, tämä on dialogin alku, ja sitten voidaan todeta, onko nämä syytökset totta vai ei, ja sitten jos ne ovat totta, niin sitten sillä valtiolla on mahdollisuus tarkentua. Teidän vuoronne no niin. Vielä, niin sitten. Kiitoksia. Tähän voisi vastata, että jos ei halua äänestää EPP-puoluetta, niin ainakin Suomesta löytyy myöskin ALDE-puolue, jota äänestää. Mutta nämä oikeusvaltioperiaatteet ja kysymykset on sinänsä vakavia, mistä toimittaja kysyy, ja aivan samaa mieltä kuin liittokansleri vieressä niistä. Näitä arvoja meidän pitää puolustaa kaikin tavoin Euroopan unionissa. Mitä tulee tähän omaan tapaamiseen Viktor Orbanin kanssa, niin keskustelimme kaikkien pisimpään maahanmuuttokysymykseen ja sen ratkaisusta. Ja minusta, niin kuin juuri kun liittokansleri totesi, niin meidän pitää käydä dialogia ja yrittää ymmärtää toistemme ajattelua, että me pystyisimme löytämään myöskin yhteisiä ratkaisuja. Kävimme aika pitkän keskustelun siitä, että miten he ajattelevat maahanmuuttokysymyksen ratkaisusta. Lämmin kiitos kaikille. Täällä alkaakin olla aika lämmin. Täällä on niin paljon kiinnostunutta mediaa paikalla. Kiitos paljon. Kiitos.